Ota kiinni, jos saat! Ole muuten maailman nopein kurmitsa. Poju taisi saada pistoksen. Hetki sitten olit muna. Ja nyt jo kaivat itse matoja. Kaikki käy vauhdilla. Säätiedotus ei lupaa hyvää. Hyvä herrasväki, on aika lentää etelään. Häh? Kurmina? Kurmina! Äiskä! Olen täällä! Kurmina! Odota! Odota! Me näemme vielä, Kurmina. Minä fannon sen. Miksi et lentänyt etelään? Minut jätettiin tänne. Jos teet minulle pienen palveluksen, niin opastan sinut turvallisesti paratiisilaaksoon. Kaipaat tipua vai mitä? Vain tosi rakkaus saa lentämään. Nimeni on Giro. Olen Poju. Poju, pello, kaunis nimi. Hei! Tervetuloa! Tänään opastan, kuinka riekkoa oikein laitetaan.